joka ajautuu hieman leveäksi. Ja onko siellä sitten Matias Toivio kolmospaikalla. Katsotaanpas kun Laaksola edelleen johtaa. Laaksola menee siellä ihan omiaan, eli on ottanut se pikkusen kaulaa, semmoisen 10 metrin narun, se on aika sopivainen. Tuolla kärkiössä, mikäli vaan tietää. Tulee numerolla 2 kurvaileva Aleksi Tikkinen. Tikkinen siis 4. tällä hetkellä. Ja tämä nelikko onkin jo ottanut vähän kaulaa muihin. Siellä on tietysti ajettu vähän näitä lisälenkkejä ja numerolla 12 Essi Suono on tällä hetkellä 5. Ja Laksolalle ei löydy kyllä tässä kohtaa kirittäjää. Eli Laaksola pikkusen pystyy jopa repimään eroa. Tikkinen nyt lähtee Toivio tuonne lisälenkille. Tikkinen kuittaa, Laaksola edelleen johtaa. Hänelle ei kuitenkaan tässä kohtaa mitään hätää vielä ole. Eikä ole tietenkään käyty vielä lisälenkkiäkään, eli nyt Laaksola varmaan kannattaa miettiä, kun Tikkinen ohittaa. Tikkinen ajaakin muuten aika kovaa tuolla perässä. Kävi jo ilmeisesti lisälenkikin ajamassa ja on sitä kautta erittäin hyvässä uskoasemassa Laaksolaa kohtaan. Eturenkaat siinä ottivat yhteen ja molemmat samaan kaiteeseen, mutta siinä kilpailutilanne tietysti kun on päällä, niin tapahtumia sattuu. Mitään tahallisuutta ainakaan tänne ei näyttänyt olevan ja näin tuplakeltaiset kertoo, että siellä on oikeasti tilanne päällä. Laaksola ottaa hitaasti tämän mutkan. Tikkinen itse asiassa vähän saavuttaa Laaksolaa tässä kohtaa. Joka on nyt kolmospaikalla. Hänen perässään 60. Oliko muuten itse asiassa Matias Toivio, ketä on vielä pelissä mukana. Kaksi autoa nyt kuitenkin tuonne jää. Ja tarkastetaan vielä numeroita uudestaan. Siellä on ruuhulippu kuitenkin odottamassa näitä kuljettajia. Laaksola on